Ajat muuttuvat. Tässä lehdessä päätoimittaja Minna Siilasvuo kertoo, että lopettaa lehdessä. Hänen viimeinen työpäivänsä on elokuun lopussa. Kun Siilasvuota kuuntelee, hän on paitsi oman elämänsä sankari, kuten me kaikki, niin lisäksi lohdullinen esimerkki monelle, ellei meille kaikille. Siilasvuo kertoi haastattelussa, että hän tuntee itsensä kovin ujoksi ja viihtyy parhaiten työssään kahden haastateltavansa kanssa. Jopa kolmen ihmisen joukossa hän on vielä oma itsensä, mutta suuremmissa joukoissa hän on kokenut itsensä ujoksi. On ollut epämukavuus alueellaan. Siitä huolimatta hän on vuosien ajan uutterasti tehnyt työtään ja raportoinut paikallisista asioista. Tämä on oiva esimerkki siitä, että itsensä voi voittaa joka päivä, vähintäänkin suorittaa asiat, mutta tehdä myös velvollisuutensa, joka ei aina tunnu parhaimmalta mahdolliselta. Sitä me kaikki tarvitsemme. Asiat täytyy hoitaa. Yhä kiihtyvässä kilvassa työelämässä tarvitsemme molemminpuolista ymmärrystä ja ajan kuvaan ehkä sopivaa ilmaisua, talvisodan henkeä, joka paikassa. Tämä ei tarkoita sitä, että esimerkiksi työtä pitäisi tehdä ilmaiseksi. Surullinen esimerkki vastakkainasettelusta on sairaanhoitajien lakko. Yhä tuntuu olevan vahvana heidän syyllistämisensä siitä, että he haluavat ansaitsemansa palkkaa. Toki kyse on valtavasta määrästä rahaa nyt ja tulevina vuosina, mutta pohjimmiltaan tässäkin on varmasti kyse arvoista. Yleensä ratkaisu löytyy, kun asiaa pohditaan rakentavasti yhdessä. Sama koskee paperilakkoa, jonka tilannetta ihmettelee työnantajapuolen veteraani Lasse Laatunenkin. Sama näyttäytyy sairaanhoitajalakossa työntekijäpuolen lausuntojen mukaan. Työnantaja syyllistää hoitajia, vaikka väkeä on normaalioloissa ollut vähemmän kuin nyt suojelutyöhön vaaditaan. Toki kaikki osapuolet puhuvat aina omasta näkökulmastaan, tuoden esille itselleen edullisia asioita. Yhtä kaikki. Yhteisöllisyyttä kaivataan yhteisten asioiden hoitoon. Emme ole Venäjä, vaan avarakatseinen demokratia, valtakunnallisesti ja paikallisesti.